Tervehdys hyvät katsojat. Tänään olen saanut vieraakseni Antti L.J. Pääkkösen. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitoksia. Kerro ensin, kuka olet? Mikä on sinun tittelisi? Olet niin moni osaaja tässä näin. Itse asiassa ei ole kauankaan, kun yksi kollega multa kysyi, että niin Antti, että miten sä niin kuin miellät sun identiteetin, että kun mä kerron, että mä oon entinen leffaopiskelija ja nyt teen näyttelijän hommia tälleen, että oot sitten niin kuin, miellät sä itse niin kuin ohjaajaksi vai näyttelijäksi vai mitä? Ja mä sanon, että no sydämeltäni, niin kuin pohjimmiltaan mun identiteetti on niin kuin freelancerin identiteetti. Mä teen erinäisiä juttuja aina projekti kerrallaan sinne sun tähän suuntaan. Tällä hetkellä hyvin vahvasti mun identiteettini on siihen suuntaan, että paitsi että mä oon freelanceri, niin mä koen, että mä oon laulaja väliviiva näyttelijä. Tai laulaja kautta viiva näyttelijä. Joka tapauksessa mä teen paljon töitä ääninäyttelijänä. Mä olen tehnyt myös paljon töitä dubbausohjaajana. Tällä hetkellä mulla on aika paljon töitä teatterinäyttelijänä. Mutta sitten mulla on kans muusikkokoulutus, voidaan sanoa näin. Mä oon myös... Toi änkytys johtuu siitä, että mä oon siis kahden muusikon lapsi, joten siis koko mun kasvatus on ollut yhtä muusikkokoulutusta. Elikkä teen tosi paljon kanssa töitä laulajana ja sitten piano on tällä hetkellä mun instrumenttini. Elikkä vuonna 92 nousit koko kansan tietoisuuteen, teen avatähti kilpailussa. Oliko se käännepiste, millä niinku ura lähti nousuun? Kyllä se aika iso käännepiste oli pikkupojan elämässä, että se oli 26.8.1992, kun se Tenava-tähti-finaali oli Tampere-talossa. Ja mä muistan, että se jo vuotta myöhemmin se kyseinen päivämäärä mulle pikkupoikana aiheutti jotenkin semmoisen reaktion, että hei, mulla on tavallaan niin kuin vuosipäivä nyt just. Jotenka isä, voidaanko juhlistaa jollain tapaa, voidaanko mennä vaikka leffaan tai tälleen näin. Ja sitten se 26.8. se tavallaan jäi mulle vähän niin kuin semmoiseksi taiteilijajuhlapäivän päivämääräksi. Että periaatteessa voisi sanoa, että mun taiteilijuus on alkanut jo 4-vuotiaana, kun mä oon ensimmäisen kerran laulanut Lapuan tuomiokirkossa mun kanttoriäitini säästyksellä kauneimmissa joululauluissa Heinillä härkien kaukalon. Että voisi periaatteessa sanoa, että taiteilijuus on lähtenyt jo siitä, mutta tavallaan se 26.8.1992, niin siinä on meikäläisen taiteilijavuosipäivän se merkkipaalu. Ja se, miksi olet nyt täällä, niin meillä on mielenkiintoinen aihe, eli kysymys on diplomaateista. Kyllä. Onko kysymys näistä diplomaateista, jotka menee ulkomaille, vai kerro vähän, että mikä on homman nimi? Kansallisteatterin kiertueen näyttämö on ollut aktiivinen nyt 10 vuotta, viettää 10-vuotisjuhlavuottansa. Ja Kansallisteatterin kiertueen näyttämö vie siis teatteria kaikille heille, jotka ei fyysisesti pääse katsomaan teatteria. Eli nyt puhutaan esimerkiksi palvelutaloista tai päihdehuoltoyksiköistä, vankiloista, vastaanottokeskuksista, kaikista näistä paikoista, joissa tosiaan ei päästä katsomaan teatteria, vaikka haluttaisikin, joten teatteri viedään heidän luokseen. Ja diplomaatit on kestoltaan 3-varttinen, 45-minuuttinen pienosnäytelmä. Eli oppitunti. Eikö ole? Koulun oppitunti. Onko se näin niin kuin määritelty, että se menee kouluihinkin? Mä uskon, että se ei ole ollut siinä taustalla, että se on koulun oppitunti. Niin. Ihan herkullinen ajatus sinällään. Niin. Joo. Mutta missään kohtaa prosessin aikana me ei puhuttu siitä, että tehdään oppitunnin mittainen näytelmä. Okay. Ei. Me vaan puhuttiin siitä. Siis kyseessä oli se, että sen pitää olla sillä tavalla terveellä tavalla kompakti sen kyseisen teoksen, jolloin siitä sitten jalostui, että sen kesto on tämmöinen 45-minuuttinen. Ja näyttelijöitä on tasan 3, ja sitten siihen liittyy tasan 1 ainoa lavaste, joka tässä tapauksessa on semmoinen vaatenaulakon, semmoisen pystyvaatenaulakon näköinen tämmöinen merkkipaalu. Tervehdys teille ja teille myös. Olen diplomaatti Jesper, ja kuten arvoisat kollegani tuossa, olen tullut tänne suorittamaan mitä merkittävimmän rituaalin. Kuten diplomaatti Kasper jo teille kertoi, kysymys on täydellisyydestä, jota me itse kukin edustamme osaltamme. Ja siinä tarinassa on kyse 3 diplomaatista. He ei ole siis realistisia diplomaatteja. Tämä ei ole realistinen tarina, vaan tässä on hyvin paljon symbolisia tasoja ja tavallaan, kuinka sen sanoisi, merkityksiä on niin kuin useammalla eri tasolla. Joten nämä 3 diplomaattia tässä tapauksessa, heidän vaatetuksensa ensinnäkin
etäisesti, eikä ihan niin etäisestikään, muistuttaa jonkin verran lintuja, koska tämä heidän retoriikkansa ja verbaliikkansa menee jonkin verran tämmöisen, muutenkin millä sanoo, kukkoilun puolelle. Ja he ei edusta mitään tiettyä maata, vaan he edustaa, esimerkiksi mun hahmoni edustaa hyviä käytöstapoja, toinen diplomaatti edustaa semmoista fyysistä, ruumiillista täydellisyyttä, ja sitten kolmas taas puolestaan edustaa tällaista niin kuin rationaalista järjen täydellisyyttä. Me kaikki ollaan siis täydellisyyden diplomaatteja. Meillä kaikilla on oma näkemys siitä, että mitä on täydellisyys. Ja tämä hattunaulakko, josta mä puhuin, tämä merkkipylväs, merkkipaalu, niin sen tehtävä on merkata Suomen maantieteellinen täydellisyyden ja hyvyyden keskipiste. Eli kun nämä kolme diplomaattia tulee paikalle, niin koko jutussa on kyse tällaisesta hienosta ja unohtumattomasta rituaalista, jolla he tarkalleen merkkaa tämän täydellisyyden keskipisteen. Ja ongelma tuleekin siihen, että sitten kun millimetrin tarkkaan yritetään pistää pylväs paikalleen, niin sitten tästä ei päästäkään yhteisnäkemykseen. Ja joka ikinen näistä diplomaateista aloittaa oman niin kuin, perusteensa ja tällaisen retoriikkansa ja vahvan retorisen osaamisensa ja puolustuspuheensa nimenomaan sitä vasten, että minä perustelen nyt hyvien käytöstapien mukaisesti, että miksi tämän pylvään pitää olla tässä. Toinen taas perustelee fyysisen, ruumiillisen täydellisyyden perusteella ja kolmannen peruste sitten on tämä järjellinen, rationaalinen, täydellisestä mielestä rakentuva peruste, että minkä takia pylvään pitäisi olla juuri tässä. Ihminen elää yhteisössä ja yhteisöllä on tavat. Yhteisössä opitaan tavoille, mikä on oikein, mikä on väärin, mitä saa tehdä, mikä on kiellettyä. Sen me opimme, kuka hyvin, kuka ei. Sitä kutsutaan kulttuuriksi. Se on tapoja, käytöstapoja, käyttäytymistä. Hän, joka taitaa kohottaa hattuaan hississä, siinä näemme taidon ja sivistyksen. Kuka tahansa moukka eksyy silloin tällöin rapujuhliin, mutta ainoastaan täydellisesti normit hallitseva sofistikoitunut sivistyneistö löytää tiensä täydellisyyden huomaan. Mutta nythän tämä menee väärin. Mitä ihmeen puppupuhetta tämä on? Ihminen ei juokse kiinni edes oravaa. Kyllä se vain on kulttuuri, joka pyöräyttää henkilön eläinten yläpuolelle. Kaunopuheisuus, koreus ja sulokkuus ottavat turjakkeesta niskalenkin. Käsipäivää ja varmaa ote, ei mitään löysää lahnaa kun kättelee. Täydellinen sivistys on täydellinen olotila. Nyt saa riittää! Sanan säilä viuhuu, laulamiseltakaan ei vältytä. Siinä on, sen kolmen vartin sisään mahtuu musiikkinumeroitakin. Ja tässä on kanssa yksi hienous, minkä takia mä oon tykännyt olla mukana tässä, koska haasteita on kiva ottaa aina vastaan. Meillä ei siis ole minkäänlaista säästystä, kun me tullaan paikan päälle esittämään tämä. Elikkä kaikki tapahtuu niin sanotusti ilman säästystä a cappella. Mutta onko teillä niinku, suulla teette niitä soittimia myös? Vai? Muun muassa. Siinä on yksi ohjelmanumero, joka siinä harjoitellessa otti suuntaansa siihen suuntaan, että mä totesin, että no jos mä vähän fiksailen tätä basson stemmaa tossa, niin mä saan siihen semmoiseen pum tum pum tum pum tum pum tum. Että yhdessä numerossa tehdään tää. Hyvä käytös palkitaan, kiitoksella korvataan. Anna käsi kärsivälle, päästä parkaa peremmälle. Kohtelias muistetaan, muille päätä puistetaan. Meillä ei siis todellakaan, meillä ei ole mitään taustanauhaa, ei ole mitään säästystä. Se on tosiaan, se on teatteria kaikkein paljaimmillaan ja yksinkertaisimmillaan ja myös perspektiivistä katsoen, niin myös hyvin haastavimmillaan. Että ollaan tosiaan vaan me kolme siinä tilassa, sen kolme varttia. Ei ole mitään kulissia, mihinkä mennään kesken kaiken vetämään happea tai kiskasemaan lasillinen vettä. Koko ajan ollaan aktiivisesti ollaan siinä yleisön edessä. Diplomaatit ei ole siis täysverinen komedia, vaan kyllä se ensisijaisesti on tämmöinen, mun tekisi mieli sanoa, jokseenkin satiirinen, mutta siis draama. Mutta siinä on siis siinä on koomista materiaalia, se on tietty pieni koominen höyste, koska siis koko ajatus siitä, että etsitään Suomen täydellisyyden maantieteellinen keskipiste, niin sehän on itsessään ihan täysin absurdi ja järjetön idea.
niin tästä absurdiudesta ja järjettömyydestä sitten lähtee liikkeelle tämä kaikki ja sen järjettömyyden päälle tämä koko juttu rakentuu. Eli tässä vaiheessa et varmaan paljasta, että löytyykö se? En paljasta, mutta voin luvata sen, että se matka sinne päätepisteeseen, niin se on kyllä myös hyvin absurdi ja järjetön ja sisältää paljon retoriikkaa ja väittelyä ja väittelytaidosta parodiointia ja naamioiden riisumista ja muuta vastaavaa, mutta tosiaan en spoilaa, että miten siinä niin käy. Sä oot puhunut aika kattavasti tästä, mutta onko tässä semmoinen opetus, semmoinen mitä te haluatte, niin kuin ihan niin kuin lyhyt opetus, vai onko tämä vaan tämmöinen? Kyllä siinä on, ja luonnollisestikin spoilaussyistä. Mä en haluaisi sitä sanoa ääneen. Joo, ei sanota. Mutta joka tapauksessa, siis Juha Mustanoja ohjaajakäsikirjoittana on siis semmoinen taiteilija, jonka joka ikisessä tekstissä niin kuin johtoajatuksena on ihmisten eriarvoisuus ja nimenomaan sen vastustaminen. Että oikeastaan kaikissa näissä Juhan tuotannossa, missä mä oon ollut mukana, niin mitä erilaisempia ne onkin ollut, mutta joka tapauksessa kaikkia yhdistää semmoinen pohja-ajatus siitä, että ei kukaan ole parempi kuin toinen. Että ei ole mitään järkeä siinä, että joku asettuu toisen yläpuolelle ja väittää olevansa jollain millä tahansa mittapuulla parempi ihminen kuin mitä toinen on. Että, ja tässäkin diplomaateissa se on nähtävissä johtoajatuksena ihan selkeästi. Paikon saa. Kun multa kysyttiin, että no kumpaa sä sit tykkää tehdä enemmän, dupata vai ohjata duppauksia, niin mä totesin, että no monesti silloin, kun on paljon duppausohjauksia käynnissä, niin se on hirveän kiva, kun siinä välissä on sitten se yksi duppaus, kun itse pääsee duppaamaan, että se tuo sellaisen niin kuin mukavan vastapainon sille. Mm. Ja sitten on niitä hetkiä, kun on paljon duppausohjauksia, niin nimenomaan tykkää sitä duppausohjaamisesta. Sitten taas, jos on paljon projekteja putkeen, että tehdään töitä ääninäyttelijänä, niin silloin se vastaus on automaattisesti, että no nyt just tykkään dupata tosi paljon. Nyt just tällä hetkellä mulla on omassa projektihorisontissa on tällä hetkellä tämä Diplomaatit. Sitten siellä ottaa kaksi muuta teatteriprojektia myöhemmin tälle vuodelle. Kaikki ottaa peukut pystyssä ja sydän syrjällä, että miten nämä projektit suhtautuu sitten koronarajoituksiin. Vielä ei olla peruutettu, mutta nyt just mä sydämeni pohjasta nautin tästä teatterinäyttelijän työstä, jota mä saan tehdä. Se on muuten totta, että mullakin on sama juttu, jos tekee yhtä hommaa pitkään, niin sitten se on tosi kiva vähän jotain muutakin tehdä. Kyllä. Että se on se, mitä tarkoitetaan sillä, niin kun sanotaan, että vaihtelu virkistää. Kyllä. Joo. Onko sulla kielletty vai saatko sä kertoa tai sanoa jonkun repliikin tästä esityksestä, jos sulla on joku lyhytkin juttu, että vähän pääsisi niin kuin jyvälle, että mistä on kysymys? On. Ootas. On kielletty. Ei ole kielletty. Siellä on siis paljon puhuttavaa tässä tuotannossa. Joo. Ja siis ja pitää olla hyvä muisti, että pystyy. Siinä pitää olla hyvä muisti, ja tämä on ollut nimenomaan semmoinen juttu. Okei, mä eksynyt sivuraiteelle siitä, mitä sä kysyit, mutta mulla on niin kuin pointti nyt tässä. Joo. Siis yksi syy, minkä takia mä oon niin kuin suunnattomasti nauttinut tästä tuotannosta, on se, että kun tämä on niin erilainen suhteessa esimerkiksi aikaisempaan teatterituotantoon, jossa mä olin mukana tässä tapauksessa, se oli Helsingin kaupunginteatterin Päiväni murmelina -musikaali, jossa mä olin yksi näistä kyläläisistä. Ja se oli musikaali, ja se oli tarkkaan nakutettu siihen omaan metronomiinsa. Ja koska niin kuin liikkuvia teknisiä osasia on tosi paljon, niin tavallaan joka ikinen esitys tuntui musta itsestä vähän niin kuin olisi tehnyt musiikkivideota livenä. Että totta kai teatterin esittäminen ja musikaalin esittäminen, se on elävä, liikkuva elävä tilanne. Mutta siitä huolimatta joskus oli hetki, että tässä ei kyllä niin kuin liikaa saa ruveta improvisoimaan ja miettimään, että hei, mitenköhän mä tämän tällä kertaa tekisin, koska sitten se saattaa vaikuttaa useampaan muuhun osatekijään ja aiheuttaa sen dominokaadon ja todeta, että okei, pysytäänpä enemmän ruodussa. Mutta sen sijaan Diplomaattien kaltainen tuotanto on sitten ihan vastakkaisesta ääripäästä, kun meillä ensinnäkään ei ole taustanauhoja säästykseen eikä mitään muutakaan, jolloin silloin kun meillä ei ole laulunumero käynnissä, vaan meillä on niitä meidän pitkiä dialogeja, joita me käydään läpi siinä lavalla, pitkiä, mutta herkullisia dialogeja, niin mä oon aina nauttinut siitä, että okei, nyt on enemmän vapaat kädet esimerkiksi tämän keskustelun rytmityksen kanssa ja miettiä, että okei, mahtaisiko tähän ja tähän repliikkiin syntyä tämmöinen koominen taiminki esimerkiksi. Ja tää on jotain, mistä kun mä tulin jo nuorempana tietoisuus jostain koomisista timingeista, niin heti oli silleen niin näpit syyhyn, että voi kun tätä pääsisi tekemään lisää. Ja nyt nimenomaan mä oon sitä päässyt tekemään. Ja sen takia mä oon ollut niin innoissani tästä Diplomaatit-tuotannosta. Okei, eli repliikkejä. Periaatteessa
jos nyt ihan tarkkaan miettii, niin mulla on niinku 10-15 minuuttia puhuttavaa yhteensä koko jutun aikana. Joo, se, meillä on aika tässä rientää koko ajan hirveästi. Joo, kyllä. Mä pääsen sanomaan muun muassa asioita, kuten täydellinen sivistys on täydellinen olotila. Esimerkiksi. Tässä on mun hahmoni pääväite siitä, että mitä on täydellisyys. Ja kaksi muuta kuuntelee vieressä ja sitten alkaa tulla vasta-argumentteja. Okei. Esimerkiksi. Tämä on kuitenkin elokuva-arvostelu tai tämmöinen elokuvaohjelma, niin kerro vähän, kun sä oot tehnyt niin hirveästi näitä animaatioita, mikä sulla on jäänyt päällimmäiseksi mieleen, että mistä sä oot niinku tykännyt? Onko se vähän vaikea? Se on vähän vaikea. Saanko vastata tähän kysymykseen sekä dubbaajana että dubbausohjaajana? Totta kai. Hyvä. Mä sanon ensin dubbausohjaajana, että mä oon saanut ohjata paljon mielenkiintoisia pitkiä elokuvia ja paljon mielenkiintoisia TV-sarjoja. Ja laidasta laitaan tarkoitan esimerkiksi genreä, että mä oon saanut ohjata koomisempaa materiaalia, mä oon saanut ohjata vähän draamallisempaa materiaalia. Mä oon saanut myös ohjata sekä piirrettyjä että sitten näyteltyjä live action -elokuvia suomeksi. Ja tehdä havaintoja, että mitä kaikkea siellä niin kuin on. Jos siellä yksi on, mikä kirkkaasti nousee mulla jotenkin oman henkilökohtaisen suoneen yli muiden, niin Disney Zootropolis tunnetaan alun perin nimellä Zootopia, mutta mun mielestä se Euroopassa levitetty nimi Zootropolis on parempi ja kuvastaa sitä leffaa paremmin. Se tuli semmoisella hetkellä tehtäväksi, että useampikin duppaaja sitä leffaa dupatessaan, kun ne rupesi katsoa tarkemmin, että niin mitä tässä tarinassa oikeasti tapahtuu, kun kokonainen metropoli, jossa asuu vaan ja ainoastaan ihmisen lailla käyttäytyviä eläimiä, alkaa yhtäkkiä hienosti lastenelokuvassa perustelluista poliittisista syistä alkaa jakautua kahtia. Niin useampikin duppaaja sanoo, että siis onko ne käynyt vahtimassa meitä täällä Suomessa? Siis tämä menee täydellisesti yhteen tämän niin sanotun kulttuurisodan kanssa, mikä Suomessa on. Ja tämä vertaus, jos rupeaa ihan suurennuslasilla katsomaan, niin se ei ihan päde siinä elokuvassa. Mutta se kahtia jakautuneisuuden tunne, se oli, mä ymmärrän, että kaikki dupaajat sitä sanoi ja mä joudun vaan nyökyttelemään, että mä en tiedä, mitä ne on siellä Disneyllä tarkalleen tehnyt, mutta pitää paikkansa nyt just tähän hetkeen. Tämä istahtaa tosi hyvin, tämä elokuva. Ja paitsi, että se oli hauska, vauhdikas, se oli myös siis dekkari ja minä, joka rakastan loppuylläreitä ja hyviä loppunarutuksia, niin siinä elokuvassa itse asiassa kaksi loppunarutusta ihan peräjälkeen putkeen siellä lopussa. Et mä olin tämänkin takia innossani siitä. Mutta näiden kaikkien genre-konventioiden jälkeen sillä elokuvalla on hirveän vahva sanoma. Ja mä oon melkein aina sanonut joka ikiselle mun tuttavalle, joka ottaa puheenaiheeksi sen, mitä mä teen työkseni duppauspuolella. Mä varmistan, että onko sun lapset nähnyt Zootropoliksen? No ei oo. No näytä se niille. Et pidä huoli, että sinun lapsesi näkee Zootropoliksen, koska siinä, kuten sanoin, se sanoma on vaan niin vahva siinä elokuvassa. Mun mielestä se oli aivan mahtava elokuva. Ja se on hieno. Se jotenkin on jäänyt, niitähän on paljon hyviä, mutta tää niinku nousee sieltä. Joo. Mä lupasin vastata sulle kanssa myös duppaajana, että joo, mitkä projektit on jäänyt mieleen. Joo. Ennen kuin eksyn sivuraiteelle. Joo. Täysin. Ei auta. Siellä on jaetulla ykkössijalla kaksi roolihahmoa, jotka on mulle hyvin rakkaita ja hyvin mieleenpainuneita. Ne on molemmat myös tapahtunut hyvin aikaisessa vaiheessa mun dubbaajan uraa. Niistä toinen on Ice Age 1 ja totta kai kaikki jatko-osat ja sivuosat ja spin-offit, joita sille tehtiin. Siinä sain olla lihpaava laihkiainen nimeltä Hid Laihkiainen, joka puhuu paljon ja ärsyttää kaikkia, mutta Hid on hankala olla tykkäämättä. Ja sitten toinen hahmo, niin ehdottomasti Paavo Pesusieni, jota sain aikanaan dupata noin 100 TV-jakson sekä 2 pitkän elokuvan verran. Ja molempien hahmojen kohdalla, paitsi että ne on siis älyttömän hauskoja hahmoja ja kivalla tavalla haastavia hahmoja myös, niin molemmat on jäänyt mieleen senkin takia, että molempien kohdalla mä opin duppaamisesta itsestään tosi paljon. Et Sid Laiskiainen oli mun elämäni
kolmas duppausrooli, jonka mä tein. Ja se oli ensimmäinen, jossa mä en esiintynyt niin sanotusti omalla äänellä. Vaan että mun piti ihan oikeasti, siis piti opetella ähjäviika tarkalleen, että okei, miten alkuperäinen tekee. Ja selkeä ehti havaita, että okei, toi hahmo puhuu snadisti nopeammin kuin mitä minä tosielämässä. Ja se kurkunpääkin taitaa olla vähän ylempänä. Paavo Pesusieni puolestaan opetti mulle tosi paljon siitä, että miten TV-sarjoja dupataan. Ja TV-sarjoja, kun dupataan pikkusen nopeammalla aikataululla ja nopeammalla prosessilla, niin mukautuminen siihen tempoon oli mulle semmoinen kokemus, minkä mä nimenomaan sain Paavo Pesusienestä. No, ootko myös imitaattorihommia tehnyt, kun sulla on tämmöinen ammattinäyttelijä, niin pystyykö sä semmoisia tekemään vai onko se kans oma genrensä? No, missään tapauksessa mä en lähde nimittäin itseäni ammatti-imitaattoriksi. Ei korkeintaan mä mielen itseäni semmoisen niin harrastajaräpeltäjäksi imitaatioiden suhteen. Muutamia hahmoja on tullut vahingossa opittua tuossa vuosien saatossa. Muistan, että kouluvuosina on tullut kavereita viihdytettyä sillä, että tullut poimittua joku tosi vahva puhemaneeri joltakulta meidän opettajista ja sitten vielä tullut liioteltua sitä ja todeta vaan, että okei, kaverit tunnistaa, kenestä opettajasta on kyse. Ja tavallaan silloin, kun piirroshahmolla, jota duppaa, kun sillä on joku tosi vahva puhemaneeri ja sitä lähdetään hakemaan, niin kyllä se täyttää sen imitoinnin, piirteet, imitoinnin vaatimukset, mutta mä en kuuna päivänä, en ainakaan nyt uskaltaisi mennä ihmisten eteen ja sanoa, että no niin ja hyvät naiset herrat, seuraavaksi Paavo Lipponen tai jotain ihan mitä tahansa muuta. Elikkä nyt et anna ääninäytettä. Mä en anna ääninäytettä siitä, mutta siis mä haluan tehdä tämän selväksi, mä suunnattomasti nostan hattua esimerkiksi Jukka Puotilalle ja Jarkko Tammiselle, jotka tätä tekee työkseen. Hehän on aivan killereitä silläkin saralla. Joo, mä Tammisen esityksen näin, niin ei voi muuta kuin ihmetellä, miten sä pystyt niin kuin heittämään. Kyllä. Mutta eikö se ole duppauksessa vähän sillä tavalla helpompi, että sulla on se yksi rooli, että sä et vaihda niin kuin lennosta koko aika sitä? Se riippuu. Periaatteessa ei. Silloin kun tehdään Paavo Pesusienen kaltaisia tai Laiskiaisen kaltaisia tuommoisia päähahmoja jossain TV-sarjassa tai elokuvassa, niin silloin ei vaihdella. Mutta sitten meitä on sellainen tietty porukka duppaajia, vähän hankalasti rajattava porukka, mutta jokseenkin helposti tunnistettavissa oleva porukka, joidenka puoleen käännytään silloin, kun esimerkiksi TV-sarjassa, jos on vaikka semmoinen 4-6 jakson pakkaus, joka pitää saada tiettyyn päivämäärään mennessä dupattua, ja sitten kun siellä on näitä niin sanottuja heittiksiä, eli heittorooleja, eli muutaman repliikin mittaisia, mies kakkonen kadulla tai jäätelömyyjä kolmonen toinen vasemmalta ja näin, joilla sitten saattaa olla hyvinkin karikoituja puhetyylejä, jotta nämä hahmot saadaan erottumaan sieltä taustasta. Näitä monesti niputetaan useampikin siihen samaan esimerkiksi tunnin tai kahden mittaiseen sessioon, jotka sitten tulee tekemään yksi tyyppi. Ja tällaisestakin dupaamisesta mulla on kokemusta, että pitää täysin paikkansa, mitä sä sanoit, että paljon ei tarvitse vaihdella, paitsi silloin, kun dupataan näitä niin sanottuja heittiksiä. Aivan. Meillä aika alkaa loppua tässä. Nytkö jo? No se menee niin nopeasti. Joo. Kerro vielä, kun mä oon yleensä kysynyt tämmöisen vakiokysymyksen kaikista elokuvista, niin kuin välttämättä ei tarvitse olla animaatio, mikä on tehnyt suhun semmoisen vaikutuksen. Se voi olla joku vanhakin leffa. Se yleensä kertoo ihmisestä vähän, että joskus kuulee aika hento nainen saattaa sanoa joku kauhuleffa tai joku kriminaalijutu, että onko mitään semmoista mielessä? Siis mä saan vastata nyt niin kuin ihan koko kentästä. Ihan koko genressä. Mä oon sanonut Matrix itselleen. Sä sanon Matrix, okay. Joo. Mulle tällä hetkellä ja siis lapsuudesta asti maailman tärkein elokuva on ollut, tärkein ja rakkain elokuva on ollut ehdottomasti Kadonneen aarteen metsästäjät. Mutta jos mä saisin päättää, että mikä elokuva olisi se, mikä kaikissa esimerkiksi yläasteessa pitäisi kuulua vaikka yhteiskuntaopin opetussuunnitelmaan tai ihan minne vaan. Mä haluaisin, että kaikki ihmiset maailmassa näkis Sidney Lumetin elokuvan 12 Angry Men, suomeksi Valamiesten ratkaisu, koska se on paitsi hieno oikeussalitrilleri, joka ei edes tapahdu oikeussalissa, mutta sen ennakkoluulojen vastainen sanoma on niin vahva, että vaikka se on tehty puoli vuosisataa sitten päällekin, ja vaikka se on mustavalkoinen, mutta siitä huolimatta se kestää yhä katsomista. Et vielä 2020-luvullakin mun mielestä sen pohja-aihe on hyvin, hyvin ajankohtainen.
niin mä haluaisin nostaa sen. Pitää katsoa se. Tulee aina hyviä vinkkejä ihmisiltä. Ehdottomasti katso. Kannattaa pitää mielessä, että IMDb:n top 250 listalla se on äänestetty maailman viidenneksi parhaaksi elokuvaksi. Ja mun mielestä sen pitäisi olla ykkösenä. Ehdottomasti. Okei. Okay. Joo. Tuo oli mulle ihan uusi tieto. Se, ja siis se tapahtuu yhdessä ainoassa huoneessa. Siinä on vaan 12 miesnäyttelijää, jotka käy skabaa siitä, riitelee siitä, että onko yksi parikymppinen pikkupoika, että onko hän tappanut isänsä vai ei. Ja kaikki 11 tyyppiä on sitä mieltä, että et, no eikö tämä ole läpihuutu juttu, että siis tämä on ihan selkeä murha. Ja Henry Fonda, joka toimii tuottajana myös siinä elokuvassa, on se ainoa, joka sanoo, että no me ollaan nyt päättämässä tässä, että meneekö yksi ihminen sähkötuoliin vai ei. Voidaanko me keskustella tästä hetki? Ja siitä alkaa sitten tämä syvällinen pohtiminen, ja joka ei missään kohtaa käy tylsäksi, vaikka se liikkuukin vain dialogitasolla. Ja siitä alkaa tämä ankara debatti siitä, että okei, miten nämä todisteet tässä nyt menee. No se on, jos on mestarillisesti tehty niin joku dialogi, niin se on äärimmäisen jännää katsottavaa. Kyllä. Mä oon usein miettinyt, että jos vaan suinkin siitä elokuvasta jossain päin Suomeen ikinä haluttaisiin tehdä teatteriversio, mä niin haluaisin kokeilla tehdä sen Henry Fondan roolin. Jos tarkoillaan ihan mikä tahansa niistä 12 roolista, mä olisin kiinnostunut siitä, koska se teksti on niin hieno. Meillä jää vähän juttu kesken, mutta me... Valitettavasti. Mä kiitän sinua, Antti, kun pääsit tulemaan. Saako lähettää terveisiä kaikille katsojille? Kyllä saa. Hyvä. Tämä mihinkä kameraan mä katon? Varmaan tuonne. Sinne. Joo. Diplomaatit nähtävissä keskiviikosta 24. maaliskuuta alkaen 14 päivää ilmaiseksi kaikille koko Suomen kansalle netissä. Se löytyy siis sekä Kansallisteatterin omilta sivuilta heidän tapahtumakanavaltaan että Kansallisteatterin Facebook-sivulta ja Kanneltalon Facebook-sivulta ja Helsingin kanavalta. Nämä terveiset haluan lähettää. Me ollaan sydänverellä tehty tämä Diplomaatit-näytelmä ja mä haluaisin, että kaikki näkee sen. Ja meidän on aika päättää, hyvät katsojat. Meillä oli siis Antti Jäli Pääkkönen vieraana, joka on erinomainen ihminen. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi! Moikka!